Iso murroshan on energiajärjestelmässä menossa ja erityisesti korostuu se, että tämmöisen uusiutuvan energian määrä tulee tulevaisuudessa kasvamaan ja tämä uusiutuva energia on tyypillisesti tämmöistä säästä riippuvaa, myöskin vähän epävarmaa tuotantoa. No, energiajärjestelmä kokonaisuudessaan tarkoittaa sekä energian tuotantoa että sitä energian kulutusta ja siihen sitten yritetään tuoda tällä projektilla niin kuin ennustettavuutta. Me rakennettiin sellainen energiajärjestelmämalli, jolla voidaan huomioida sekä sitä vaihtuvaa tuotantoa, eli sääriippuvaista tuuli- ja aurinkovoimaa, mutta samalla sitten katsoen niitä kaikkia eri sektoreita, minne se sähkö sitten loppujen lopuksi virtaa. Backbone on sen nimi ja se on siis optimointimalli. Sillä pystyy optimoimaan sekä energiajärjestelmän investointeja että käyttöä erilaisissa skenaarioissa. Vaihtelevasta tuotannosta ja sääriippuvasta tuotannosta on tulossa se energiajärjestelmien selkäranka ja tällä Backbone-mallilla pystyy nimenomaan ne tuotantomuodot hyvin mallintamaan. Me mallinnetaan energiajärjestelmiä sen takia, että niitä olisi aika hankala päästä kokeilemaan, kun ne on niitä koko valtakunnan ja suurempiakin järjestelmiä, joita ei voi vaan tuosta niin kuin yhtäkkiä ottaa uutta ja hyllyltä ja kokeilla, että miten tämä toimisi, vaan meidän pitää laittaa se malliin ja testailla. Aiemmin, miten energiajärjestelmäsysteemeissä on vaikka tätä ennusteen epävarmuutta huomioitu, niin se on huomioitu silleen tilastollisesti. Eli se siihen tyyliin, että se on niin kuin kaikkina vuoden aikoina, kaikkina tilanteina samankaltainen. Meidän tehtävänä täällä Ilmatieteen laitoksella oli sitten pyrkiä kehittämään näitä säämalleja ja niiden ennusteita ja ennustettavuutta. Ja tätä säämallien ennustettavuutta ja epävarmuutta pyrittiin sitten tuomaan myös mukaan sinne Backbone-mallin niin kuin alkutietoihin. Sitten me otettiin niitä ennusteita ja katsottiin, että millä me tehdään malli, joka pystyy paremmin hyödyntämään näitä tarkempia ja energiajärjestelmään sopivampia ennusteita. Totta kai tähän liittyy sitten tasapainoilu sen laskenta-ajan ja mallinnustarkkuuden välillä ja erityisesti tällä meidän kehittämällä mallilla on sitten sillä on se etu, että näitä erilaisia aikarakennevaihtoehtoja on helppo testata ja löytää se sopiva tarkkuus. Kun me pystytään ennustamaan, että millä energiamuotojärjestelmillä tätä sähköä tuotetaan, että tuotetaanko se ydinvoimalla, hiilellä, vesivoimalla vai tuulivoimalla, niin tämä vaikuttaa sitten myös siihen loppupeleissä siihen sähkön hintaan. Vaikka ihmisillä on omia aurinkopaneeleita katolla ja ne pohtii sitä oman talonsa energiakäytön optimoimista, niin tämmöisestä niin kuin ennustetiedosta on myöskin hyötyä siinä tilanteessa, jos sitten toimitaan tämmöisessä älykkäässä verkossa, jossa sitten vaikka ollaan kiinni semmoisissa sähköhinnoissa, jotka vaikka perustuu markkinahintoihin. Kyseinen VAGE-hanke oli siinä mielessä ehkä semmoinen omanlainen pelin avaus, jossa sitten tätä niin kuin energiajärjestelmää ja säätietoa tuotiin kovasti yhteen. Tämä meidän työkalu on saanut lisää kehittäjiä ja käyttäjiä ympäri Eurooppaa. Se on myös avointa lähdekoodia, eli se voi ihan kuka tahansa mennä katsomaan, millainen malli se on. Euroopassa nimenomaan on tähän asti käytetty tätä. On sekä Irlannissa että Baltian maissa että Saksassa. Tämä on toteutettu julkisella rahoituksella ja julkisen hyvän vuoksi, että ei ole tarkoitus tehdä sillä rahaa. Joo, Suomen Akatemian rahoitus on tosi tärkeää myös tällä teknisellä alalla, että päästään tekemään välissä niitä asioita, niin kuin keksimään uusia tapoja tehdä, ja sitä ei oikein voisi tehdä, ellei olisi rahoitusmuotoja, joissa on niin kuin melko vapaat kädet. Tämä oli Akatemia-ohjelma, tämmöinen temaattinen ohjelma, joka tietysti luo semmoiset tietyt reunaehdot, minkä asioiden parissa tehdään sitten hommia, mutta se myös sitten luo ne kehykset niille uusille yhteistyökuvioille, mitä Ilmatieteen laitoksen ja VTT osalta syntyi. Päästään tekemään ratkaisut niin kuin parhaaksi nähdään ja meillä on riittävästi aikaa ja resursseja tehdä uusia juttuja. Et eihän tätä olisi ikinä tapahtunut ilman sellaista rahoitusmuotoa.